MS Romantikko. Aivan huippusarja. Mä sen sarjan jälkeen mulla on vaan yksi suosikkinäyttelijä, se on Luusuanniemi. Vittu, Luusuanniemi oli. No sä näytätkin ihan Tommi Korpelalta. No, nehän on tuttuja jätkiä meille näyttelijöille. Kuinka moni on joskus näytellyt orgasmin, käsi ylös? Miehet aika vähissä. Jos et olisi kännissä, niin pitäisi sinulle pienen kurssin tänään. Se on ihan helppoa. Okei, okay. Yksi nainen, yksi mies. Mies ihan patajäässä. Oliko sielläkin? Oliko sielläkin? Aijaa. Et kai minun kanssa on. Sitä tarina ei kerro. Kaira Kolossa, totta kai.